Olavi, reilu bussikuski. Olavilla on ainakin 1 000 000 pikkuautoa. Niitä on suurissa koreissa lastenhuoneen hyllyillä, olohuoneen kaapeissa, eteisen lattialla, tiskipöydällä ja potastakin voi joskus löytyä muutama rekka tai Ferrari. Autoja on kerta kaikkiaan joka paikassa. Kaikkein hienoin niistä on pikkubussi, Helmi nimeltään. Ilman sitä Olavi ei suostu iltaisin millään jäämään sänkynsä nukkumaan. Jos lähdetään kauppaan, pitää bussin olla taskussa, ja kun syödään, se seisoo lautasen vieressä odottamassa ruokapöydällä. Alisa ei ymmärrä pikkuveljensä autohömpötystä ollenkaan, mutta hänhän onkin tyttö. Alisa pukee vaaleanpunaiset palettitrikot ylleen ja laittaa kimaltavat siivet selkäänsä. Hänestä tulee kaunis keijukainen ja hän tanssii hamenhelmat hulmuten pitkin huoneita. Hän ihmettelee itsekseen, kuinka ihana hän onkaan. Äiti ja isäkin luulevat, että heille on muuttanut prinsessa asumaan. Olavi nauraa sydämensä kyllyydestä, kun Alisa kompastuu Olavin vihreään Volvoon ja pyllähtää siivet keikkuen lattialle. Mamma sanoo, että Olavista tulee varmasti isona oikea bussikuski. Mamma aikoo ostaa Olaville bussin, sellaisen ihan oikean kokoisen. Siihen mahtuu paljon matkustajia. Mammalle jää ehkä sen verran käteistä, että Olavi saa tietysti myös hienon kuljettajan lakin ja rahastajan laukun. Mamma lupaa ostaa Alisalle. Satumetsä pikkuhiljaa alkaa. Onni pojan kanssa sinne käymme yhtä jalkaa. Onnia se pelottaa, mut minä hänelle laulan. Onnia jo naurattaa ja kohta hänkin laulaa. Saattaa olla, että tänään kohtaamme me haamun. Lohikäärmeen kauhean tai sepessusiraasun. Miekat silloin kohtamme, käymme yhdessä taistoon. Meidän kahden seikkailut ne päätyy aina voittoon. Satumetsän sankarit, täältä tulee kaverit. Maailman parhaat kaverit on satumetsän sankarit. Satumetsän sankarit, iloiset on veijarit. Maailman parhaat veijarit on satumetsän sankarit. Kisko- ja Perniöntien kulmapysäkiltä kyyttisit tuleekin mamma. Häneltä Olavi ei ota maksua ollenkaan. Mamma kyyritettä ain ilmatteksi. Hän ottaa laukustas voi leippiä antaa Olaville. Hän sanoi, että bussikuskin täytyy syödä vahvasti, että jaksaa ajaa kaikki ihmiset turvallisesti perilasta. Mamma kaivaa vielä kassistas pullollisen keltaista limonaati ja tarjoaa sitä Olaville palanpainikkeeksi. Muitakin ruppee hiukoma ja mamma jakka voi leippi kaikilla. Alisa tahtoi juustoleivä ja Peltosen kaksosessa saava makkarsämpylöi. Torikarun päiväkorin rappusilla odottaa iso liuta lapsi ja Kaarina opettaja koittaa epätoivoisesti järjestä heitti pari jonoa. Älkään tönikä joukos ja Jussi, ota sormi pois nokastas, kattokaa joka suunta ja varoka pussi, opettaja komentaa. Päiväkotilaisen on vaan lähdös mettäretkel, noukkiman kukkassi ja tutkima luonto. Opettajalla on perhos, haavi, olal ja kiikari kaulas. Juur kun Olavi kurva pussillas pysäkil, niin Paavo rupee pissattamaan. Opettaja auttaa häntä avaamaan housun knapi ja huuttaa muille lapsille, ei saa katsoa tän. Sanokas kuljettajalla kaunisten päivä ja muistakaa, että kenkki ei saa nostaa penkillä. Sit käännetään autonokka päin Perniö. Urheilukentän kohdalta nousee bussi.